Mikroyrittäjän matkaopas. Reittiopas rohkeille yrittäjille. Tervetuloa Mikroyrittäjän matkaopas-podcastin pariin. Mun nimi on Johannes ja mä toimin teidän matkaoppaana kohti yrittäjyyden synkkiä satamia. Ja tänään meillä on aiheena tosi oleellinen aihe, eli markkinointi ja niiden asiakkaiden löytäminen. Meillä on kondiksessa brändi, tuote ynnä muut. No miten niitä asiakkaita sitten saadaan? Mistä niitä saa? Missä sun asiakkaat on? Miten me tavoitetaan heidät parhaiten ja tehokkaimmin? Eli vaikka sulla olisi maailman paras tuote tai palvelu, ei sitä kukaan osta, jos sitä ei kukaan tiedä. Eli yleensä sanotaan, että hyvä tuote tai palvelu myy itse itseään. Se ei pidä paikkaansa. Jollain tavalla voi pitää paikkaansa, joo, mutta noin niin kuin periaatteessa ei, koska sitten kun sulla on se tuote ja palvelu kunnossa, niin sitten vasta se työ alkaa. Eli meidän pitää saada se kansan tietoon, se sun tuote tai palvelu, jotta ihmiset voi ostaa sitä. Ja se ei tapahdu yhdessä yössä. Eli mainonnalla ja markkinoinnilla on tosi tärkeä rooli yrityksen menestymisessä. Mutta nyt lähdetään tutkimaan, miten me mainostetaan ja markkinoidaan tätä meidän bisnestä. Let's go. No ihan eka, meidän pitää tietää se meidän kohderyhmä, se ihanne asiakas, kenelle me tätä meidän tuotetta tai palvelua myydään. Tästä on puhuttu nyt paljon tässä, mutta koska tämä on niin oleellinen asia, niin tämä on hyvä kerrata tätä. Eli pitää tunnistaa se oma kohderyhmä, kenelle niitä tuotteita tai palveluita myy. Jos sä myyt koruja, silloin yleisesti voisi ajatella, että sun yleisö on todennäköisemmin enemmän naiset kuin miehet. Jos sä taas myyt ruohonleikkureita, silloin todennäköisesti suurin osa sun asiakkaista on miehiä. Ja tänä päivänä ehkä helpoin ja tehokkain tapa tavoittaa yleisöä on sosiaalinen media ja Google, eli netissä. Toki, jos sä oot paikallinen hieroja, niin sä voit laittaa siihen paikallislehteen mainoksen, että sä tarjoat hierontaa siellä alueella, mutta tänä päivänä toi somemainonta ja kaikki tämmöinen nettimainonta pystytään kohdentamaan tosi tarkasti. Eli jos sä oot vaikka hieroja Kurikassa, niin sä pystyt kohdentamaan sen sun mainoksen, sanotaan vaikka 20 kilometrin säteille Kurikan keskustasta, että he, jotka on sen säteen sisällä, ne näkee näitä sun hierontapalvelun mainoksia. Eli me pystytään silläkin kohdentaa tosi tarkasti, että kelle me mainostetaan, kunhan me vaan tiedetään se meidän kohdeyleisö. Jos sä mainostat vaan kaikelle kaikkea, niin sä hukkaat siinä vaan tosi paljon rahaa. Sieltä saattaa totta kai tulla jotain kauppaa, mutta ei todellakaan kovin tehokkaasti. Eli sun pitää tietää, kenelle sä myyt ja missä sä myyt tai missä sä mainostat. Ja tätä varten me tarvitaan se ostajapersoona, eli jollain lailla se sun ihanne asiakas. Eli kelle sä haluat ensisijaisesti tarjota sitä sun palvelua tai tuotetta. Eli nämä tämmöiset ostajapersoonat mä oon puhuttu näistä, mutta nämä on semmoisia sun luomia fiktiivisiä hahmoja. Ja ne yleensä rakennetaan niin kuin dataan perustuen, että millaisia sun asiakkaat aiemmin on ollut, onko heillä jotain yhteneviä tekijöitä ja yhdistääkö heitä joku asia. Ja sitä kautta sä voit luoda sitä sun niin kuin ihanne asiakasta tai sitä ostajapersoonaa. Yleensä kun sä oot aloittanut yrityksen, niin sulla ei ole sitä dataa vielä. Eli sit sun pitää vaan itse tavallaan suunnitella ja ideoida ja miettiä, että mitä se voisi olla. Niin siinä tulee varmasti hutilyöntejä, se on ihan fine, mutta se ostajapersona ja ihanne asiakas ja kohderyhmä, se kuitenkin hioutuu siinä matkan varrella sitä mukaan, kun me opitaan tuntee niitä meidän asiakkaita. Eli aluksi sun pitää vaan luoda semmoinen fiilis siitä, että mikä se on, miten sä ajattelet, että ketkä ne on se sun kohderyhmä. Ja sitten kun sä saat niitä asiakkaita, niin sit sun pitää tutkia myös sitä dataa, että sä löydät, että okei, 90% on naisia, iältään tän ja tämän verran tai mitä tahansa, niin sit sä pystyt kehittämään sitä sun kohderyhmää. Et jos et sä tunne sitä asiakasta, sä et voi kohdentaa sitä markkinointia oikeille ihmisille. Eli sit pahimmassa tapauksessa sä tarjoat sitä sun tuotetta tai palvelua kaikille muille, paitsi sille sun kohderyhmälle, joka todennäköisemmin ostaisi sen sun tuotteen tai palvelun. Kun mä itse tein tämmöistä ostajapersoonaan tai ihanneasiakkaan hahmottelua, niin mä huomasin, että tällä ihanneasiakkaalla ja mulla on aika paljon yhtenäisiä asioita, samanlaisia arvoja, mielenkiinnon kohteita. Ja yksinyrittäjillä monesti tämä samankaltaisuus yleensä yhdistää sekä sua yrittäjänä että sitten tätä ostajaa. Kun sitten taas isommissa yrityksissä
nämä ostajapersonat ei välttämättä ole niin samaistuttavia tai yhtä lailla samaistuttavia vaikka jonkun ison korporaation toimitusjohtajan ja sen arvoihin ja persoonan kanssa. Niin kuin, että se voi olla valttikortti sun yksin yrittäjän yrityksessä, koska suhun on helpompi samaistua kuin johonkin isoon firmaan, joka on ehkä vähän semmoinen kasvoton tai kylmä jopa, niin asiakas ehkä mieluummin valitsee sut, koska silloin suhun on helpompi samaistua. Eli myös tätä kautta se asiakkaan tunteminen on helpompaa, kun sulla ja asiakkaalla on niitä yhdistäviä tekijöitä ja mielenkiinnon kohteita. Mutta sun ei tietenkään pidä luoda täyttä kopiota itsestäsi. Eli se ei ole se sun ihanne asiakas, vaan tee semmoisia ostajapersoonia, jotka saa sulta sen parhaan hyödyn ja kelle sä haluat tarjota sitä sun tuotetta tai palvelua. Eli mieti se sun asiakas, millainen se on, mistä se voisi olla kiinnostunut, mitä arvoja se arvostaa ja niin poispäin. Sitten voidaan myös miettiä niin sanottu negatiivinen asiakaspersona. Se on sitten ihan oma maailmansa, mutta sitä voidaan myös miettiä, että kelle me ei haluta myydä tai kohdistaa mainoksia. Eli ihmiset, jotka todennäköisemmin ei osta niitä sun tuotteita tai palveluita. Tätäkin voi miettiä, mutta se on ihan oma operaationsa, että ensin mä mieluummin keskittyisin siihen oman selkeän kohderyhmän löytämiseen. Ketkä sun tuotteita tai palveluita ostaa, kenelle sä haluat myydä. Ja sitten lähdetään vastekeesta mainosta ja mainontaa heille, kun me tiedetään, kenelle me sitä tehdään. No minkälaiset mainokset sitten toimii ja millaiset ei, koska tuotetta tai palvelua pitää totta kai mainostaa. Ja yleisin virhe ehkä, mitä mainostajat tai yrittäjät tekee, kun lähtee miettimään tätä mainosta ja sitä, että nyt lähdetään isosti markkinoille ja nyt tämmöisillä kampanjoilla lähdetään liikkeelle, niin lähdetään siitä, että luetellaan sen tuotteen tai palvelun ominaisuuksia vaan tällä listattuna ja sitten siinä on joku tylsä tuotekuva, vaikka siitä ruohonleikkurista. Et ei ihmisiä kiinnosta sen tuotteen ominaisuudet. Heitä kiinnostaa se, minkä ongelman tämä tuote tai palvelu ratkaisee tai mitä asiakas siitä voi saada, että se ostaa sen just sen sun tuotteen tai palvelun. Eli jos sä oot nyt vaikka se kuuluisa hieroja ja sä myyt sitä sun palvelua luettelemalla vaan, että mitä se tunnin hieronta sisältää. Sä luettelet kaikkia latinankielisiä nimiä eri lihaksista ja sitten sitä ja tätä ja sitten lopuksi kerrot, että no niin, 60 € tunti. Tutko se saamaan kauppaa? No ehkä se jotain saat. Mutta jos sä sen sijaan tekisitkin niin, että sä lähdet siltä kulmalta, että sä kerrot, että sun hartiajumit helpottaa ja sun olo paranee hieronnan jälkeen. Sillä tavalla sä tulet saamaan paremmin kauppaa, kun sä myyt sillä tunteella ja fiiliksellä, mitä sä saat siitä palvelusta, mitä se asiakas sulta ostaa. Ei häntä kiinnosta, mitä lihaksia sä hierot. Häntä kiinnostaa, että miltä susta tuntuu sen jälkeen, kun sä oot käynyt siinä hieronnassa. Eli myy sitä tunnetta, fiilistä. Eli ei teknistä litaniaa ja semmoista, se ei kiinnosta. Ja yksi tosi hyvä tämmöinen perinteinen, legendaarinen esimerkki on tämmöinen niin sanottu porakone-vertaus. Eli ihminen ei osta porakonetta sen takia, että se tarvii porakoneen. Hän ostaa sen porakoneen, koska hän tarvitsee reijän seinään. Eli, saitteko kiinni, mitä mä meinaan? Eli esimerkiksi automainoksissa. Harvoin on semmoinen auton kuva, ja sitten siinä kerrotaan, että hevosvoimia ja sitä ja tätä ja näin. Vai mitä automainoksissa yleensä on? Siinä on semmoinen vapauden tunne, hienoja maisemia ja niin kuin tyylikästä menoa ja tosi upeita kuvakulmia ja ison budjetin hommia, niin sillä halutaan puhutella sitä asiakasta. Yleensä vielä on semmoinen matala miesääni, joka siinä puhuu, koska miehet on yleensä ehkä enemmän autokansaa siinä mielessä, että todennäköisemmin miehet ostaa auton kuin naiset. Eli me tiedetään se meidän kohdeyleisö ja sitten halutaan luoda se tunne siitä, että kun sä ostat tämän auton, niin sä pääset tämmöisiin upeisiin tunnelmallisiin maisemiin ailemaan ja upeat, tiedätkö, musiikit soi ja vapauden tunne ja kaikkea tätä. Toki on sanottava myös tästä automainoksesta sen verran, että nyt ihan vastikään tuli, olisiko ollut Kiialta, toinen mainos, missä vähän jopa pilkataan tätä, että sanotaan jotenkin, että tässä mainoksessa ei ole matalaa miesääntä, jne, vai siinä on nainen, joka puhuu sen. Ja sekin on taas yksi keino erottua sitten toki, että tätäkin voi miettiä, mutta sen sijaan, että sulla on tosiaan se
tylsä tuotekuva ja speksit sen alla, se ei niinku kiinnosta. Et jos sä myyt jotain tuotetta tai palvelua, joka nyt ei ole auto, niin yritä käyttää ihmisiä kuvissa myös. Eli jos sä myyt vaikka niitä koruja, niin sen sijaan, että sulla on vaan semmoinen valkoinen studiokuva niistä korusta, niin laita kuva, missä on henkilö, jolla on se koru käytössä. Ja hän on jossain hienossa tilanteessa, hyvä fiilis. Se kertoo paljon enemmän kuin semmoinen tylsä kuva studiossa otetusta valkoista taustaa vasten, koska siitä sä et ensinnäkään hahmota mitään mittoja ja sä et saa oikein mitään niinku fiilistä siitä. Eli tuo ihmisiä niihin kuviin, ihmiset samaistuu ihmisiin, he jotenkin on helpompi niinku, jotenkin sisäistää se, kun siinä on ihminen, että minä voisin olla tuo ja niin poispäin. Jos sä myyt valaisimia, älä laita kuvaa lampusta ja se sanoo, että tästä tulee tää vielä sen verran valoa. Laita kuva siitä tilasta, missä se valaisin on, ja se valaisee kauniisti sen tilan. Ihmiset haluaa ostaa sen tilan. Mä haluan, että mulla on kotona tommosta, ja niin poispäin. Eli myy sillä tunteella ja fiiliksellä, älä niillä teknisillä tiedoilla. Ja yksi tosi hyvä esimerkki on myös tämmöiset niin sanotut Apple-sanat. Eli sen sijaan, että Apple kertoisi, mitä teknisiä ominaisuuksia vaikka uusi iPhone nyt sisältää, niin he käyttää tämmöisiä suuria mahtipontisia sanoja, jotka luo semmoista jonkinlaista tunnetta ja voimaa. Eli he haluaa vetoa tietysti kuluttajaan sillä, että kaikkihan me halutaan olla suuremmoisia ja katseen kääntäviä ja mitä tahansa mahtipontisia asioita. He käyttää tämmöisiä tosi isoja sanoja. Ja esimerkiksi iPadia mainostetaan lauseella, että joka paikka voi olla työpaikka, vapauta sisäinen taiteilijasi ja mitä näitä muita onkaan. Eli sen sijaan, että siinä lukisi, että hyvät etätyömahdollisuudet, okei, kuulostaa vähän tylsältä, versus joka paikka voi olla työpaikka. Eli jos sä kuulet, että hyvät etätyömahdollisuudet, sitä heti mieltä, okei, etätyö, joo, no minä varmaan kotona voin tehdä tällä töitä. Mutta jos sä kerrotkin, että joka paikka voi olla työpaikka, sä heti ajattelet, se vie sut ihan eri paikkaan. Sä voit olla riippumaton tuossa Balilla ja tehdä sieltä töitä, koska joka paikka voi olla työpaikka. Tai sitten vaikka hyvät piirto-ominaisuudet. Okei, tällä iPadilla voi piirtää hyvin, mutta sen sijaan, jos sä käytätkin sanaa tai lausetta, vapauta sisäinen taiteilijasi, puhuttelee ihan eri lailla. Eli kaikkihan haluaa olla taiteilijoita, tai en tiedä, haluaa kaikki olla taiteilijoita, mutta ne, jotka piirtelee ja sun muuta on luovalla alalla, he haluaa olla taiteilijoita. Eli vapauta sisäinen taiteilijasi antaa paljon enemmän kuin hyvät piirto-ominaisuudet tai niin edespäin. Eli saitteko kiinni tästä? Eli käyttäkää semmoisia mielikuvituksellisia ja isoja tunnetta ja fiilistä herättäviä sanoja mieluummin kuin just tämmöistä tylsää, että hyvät piirto-ominaisuudet tai mitä näitä nyt on. Niin myydään sitä tunnetta, mitä se asiakas saa siitä sun tuotteesta tai palvelusta, kun hän ostaa sen. Eli kaikessa mainonnassa on kuitenkin hyvä pitää se yhtenäinen linja, eli just kaikki samat fontit ja värit, mitä tuossa brändäyksestä puhuttiin aiemmassa jaksossa, niin käytä sitä samaa tyyliä kaikkia, ihan nettisivut, Instagramit, mainokset, käyntikortit, uutiskirjat, ihan kaikki, niin sitten ihmiset oppii tuntea se sun tyylinen, sun värit ja se koko se sun maailman ja brändin, niin sen jälkeen se sun tuotteen ja palvelun myyminen on helpompaa, kun sä oot niiden ihmisten mielessä. Ja koita erottautua niillä mainoksilla. Eli älä lähde tekemään sitä, mitä moni tekee, eli tylsä tuotekuva, teknisiä tietoja ja osta nappialla. Se ei välttämättä kauheasti niin kuin puhuttele. No missä meidän kannattaisi lähteä nyt sitten mainostaa? No tietysti on useita eri mainoskanavia ja riippuu paljon alasta, mutta tänä päivänä ehkä tuommoinen niin kuin sosiaalinen media on se niin kuin isoin ja netti ylipäätään. Eli jos lähdetään sosiaalisesta mediasta, niin tietysti Facebook, Instagram, mitä TikTokia ja muita onkaan. Eli nämä on niin kuin semmoinen, missä tänä päivänä tosi paljon markkinointia tapahtuu. Ja somen semmoinen huomio ja somessa mainostamisessa kannattaa mainostaa silloin niitä tuotteita tai palveluita, jos sä haluat ensinnäkin nostaa sitä sun uutta brändiä ja yritystä tai sen tunnettuutta kasvattaa. Ja sitten jos sun tuote tai palvelu on enemmän semmoinen heräteostotyyppinen. Eli jos verrataan niin kuin Googleen ja sosiaaliseen mediaan, niin Googlesta, kun ihmiset etsii jotain tuotetta tai palvelua, niin he tavallaan jo tietää, mitä he haluaa.
kun taas somessa he ei välttämättä tiedä, että he haluaa sen, niin some on enemmän semmoinen niin kuin heräteostostyylinen, tyrkytetään sitä tuotetta tai palvelua niille somen selaajille, kun sitten taas Googlen ihmiset, jotka käyttää Googlea, niin he tietää jo, mitä he haluaa. Eli Googlessa oleellista on sitten se, että sulla on ne nettisivut, mitkä on hakukoneoptimoitu. Totta kai mainonnallakin pääsee näkyviin, mutta hakukoneoptimoidut nettisivut on siihen oleellinen asia. Eli jos sä vaikka myyt hierontapalvelua Espoossa, niin hakusanalla hieronta Espoo sut pitäisi löytää. Eli somessa kehitetään sitä brändiä ja tunnettuutta sitä kautta tosi helposti. Siellä saadaan myytyä semmoisia heräteostoksia, tuotuu kansalle sitä sun uutta tuotetta tai palvelua julki hyvin. Googlessa mainostetaan ja ollaan silloin, kun tiedetään jo mitä halutaan. Ja sillä ei ole sinänsä väliä, jos sä myyt tuotteita, että missä sä mainostaa, että kenelle sä niin kuin sinänsä, missä päin tämä sun asiakas on, koska tänä päivänä kaikki postit ja matkahuollot kyllä kuljettaa, niin sinänsä se on niin kuin sama, että kelle sä mainostat tai missä päin se sun asiakas on. Palveluissa se on vähän eri, koska sä toimit tietyssä alueessa tai tietyllä alueella ja näin poispäin. Mutta joo. Eli some ja Google on ne kaksi ehkä isointa ja selkeintä, missä kannattaa mainostaa. Niissä on vaan hyvä ottaa huomioon vähän, se, että molemmilla on vähän eri kulma. Sitten tietysti perinteiset lehdet, eli lehtimainoksia voi jossain tapauksessa käyttää. Toki painetun lehden suosio on vähän tässä viime vuosina hiipunut niistä huippuvuosista, tämän kaiken sähköistymisen suun muun myötä. Ja jos se sun ihanne asiakas on joku nuori kaupunkilainen, niin mä en ehkä usko, että lehtimainos tuo sulle kauheasti asiakkaita. Jos taas sun ihanne asiakas on iäkkäämpi henkilö vaikka maakunnassa, niin sitten se mainostaminen lehdessä voi toimia. Tämä oli vähän kärjistetty pointti, mutta tästä taas palataan siihen, että tunne se sun kohderyhmä, tunne se sun asiakas, niin sitten sä tiedät, että missä ja miten mainostaa. Totta kai sitten voit jotain flyereita, lippulappuja painatuttaa ja jaella niitä tuolla pitkin katuja ja toreja. Niiden teho on monesti suht pieni, mutta jos sä toteutat ja suunnittelet sen flyerin hyvin, niin sä voit saada sen hyvän pöhinän käyntiin paikallisella alueella. Ja tämä voi toimia hyvin just, jos sä tarjoat niitä paikallisia palveluita tai sulla on joku paikallinen kivijalkaliike, joku, mihin sä haluat sitä kansaa sisään. Eli tämmöiset flyerit on hyvä tämmöinen nopea tämmöinen mainoskamppis, helppo toteuttaa. Tulostat itse tai tilaat valmiita flyereita meitä jakaa tuohon lähikulmille, niin saat varmasti semmoista pientä pöhinää aikaa. No sitten totta kai selkeä mainoskanava on TV ja radio. Tälle vasta aloittaneena yrittäjänä, niin se ei ehkä ole vielä ihan se, missä me tällä hetkellä ollaan, mutta totta kai sitäkin voi miettiä jossain vaiheessa, että voisiko TV-mainoksia ja radiomainoksia, mutta mä en nyt siihen kauheasti paneudu, koska se on kuitenkin aika, niin kuin, ei ole tällä hetkellä vielä ajankohtainen. Mutta pikkusen paneudutaan vielä tuohon someen ja siellä olemiseen, koska tänä päivänä se some, on se sitten just Instagramit tai Facebookit tai TikTokit vai Threadsit tai mitä onkaan, niin ne on hyvä olla kunnossa jokaisella yrityksellä. Somen kautta se saa tavallaan näkyvyyttä ilmaiseksi myös, ja sä pystyt tuomaan sitä sua itseäsi, sitä sun brändiä, sitä sun yritystä tosi helposti esille. Eli ihmisiä aina kiinnostaa, että kuka sen yrityksen takana on. Ja varsinkin tälleen yksinyrittäjänä, pienenä yrittäjänä, se paljon henkilöityy suhun. Ja siinä on hyvä olla rohkea, eli tuo itsesi ja se sun yritys esiin sosiaalisessa mediassa. Kerro, kuka sä oot, miksi sä oot päätynyt yrittäjäksi, mitä sä teet. Tuo itseäsi ja persoonas esiin siellä sun yrityksen kanavissa, mutta muista kuitenkin, että sä pidät sen sun brändilinjan mukaisen tyylin. Eli jos sä oot somessa esillä, niin käyttäydy sen sun brändin mukaisesti. Eli se, miten sä oot siellä määritellyt, että onko mä hauska ja leikkisä vai tosi virallinen, niin sun pitää sitten näyttää ja kuulostaa myös siltä siellä somessa, kun sä teet sitä kontenttia. Tästä somesta me tullaan vielä puhua tarkemmin lisää, mutta se on semmoinen niin kuin vähän pakollinen paha, mikä oikeastaan jokaisella yrittäjällä on niin kuin syytä olla kunnossa. Eli pidä huolta, että sulla on somet ja instat ja tämmöistä kaikki hallinnassa. Siellä kautta voit mainostaa, saat ilmasta niin kuin näkyvyyttä, kun teet jotain hyviä mainoksia, tai siis tämmöisiä Reels-videoita, jaat niitä, ne voi lähteä leviämään. Sitä kautta sä voit saada ilmasta näkyvyyttä ja ilmasta kauppaa.
Sitten yksi tapa markkinoida myös, mä en tiedä onko niin puskaradion markkinointi on ihan oikea sana tälle, mutta tämmöinen markkinointi on tosi tehokasta, missä se sun asiakas tekee sitä tavallaan itse omasta tahdostaan. Eli jos se sun tuote tai palvelu on hyvä, niin ne sun tyytyväiset asiakkaat kertoo susta ja siitä sun palvelusta tai tuotteesta tutuilleen. Ja hän kertoo ehkä tutuilleen ja jos osa heistä tulee asiakkaiksi. Eli näin tällä tavalla, kun sä teet sen asian hyvin, se sun tuotteen tai palvelun, niin sä saat helposti kasvatettua sitä suosioa ja tunnettuutta eksponentiaalisesti periaatteessa ihan ilmaiseksi. Eli tee mieluummin ne asiat 10 ihmiselle tosi hyvin, kuin 100 ihmiselle vähän sinne päin. Koska nämä 10 ihmistä tulee suosittelemaan sua seuraavalle 10 ihmiselle, jotka taas suosittelee seuraavalle 10 ihmiselle. Kun sitten jos sä teet näille 100 ihmiselle sen sun tuotteen tai palvelun vähän sinne päin, että he on nyt tavallaan ihan ok, mutta ei nyt mitään merkittävää, he koe sen tuotteen tai palvelun äärellä, niin A, tuleeko he sulle uudestaan asiakkaaksi? Ei välttämättä. Kertooko he susta eteenpäin? Ei välttämättä. Ja varsinkin, jos sä teet jotain huonosti ja se menee pieleen se keikka, niin he saattaa kertoa susta negatiivisesti eteenpäin, jolloin sitten sä menetät vielä enemmän tulevaisuudessa kauppaa. Eli tee asiat mieluummin 10 ihmiselle tosi hyvin kuin 100 ihmiselle silleen keskinvertaisesti. Eli tällä tavalla ne ihmiset ja sun asiakkaat myy sitä sun tuotetta ja palvelua ilman sua. Ja se on parasta markkinointia se. Sitten totta kai, jos sulla on aikaisemmasta elämästä kertynyt jotain verkostoja, niin kannattaa miettiä, että voisiko niitä hyödyntää, olisiko siellä joku oma tuttu tai tutun tuttu, joka tuntisi jonkun, joka on ehkä sun potentiaalinen asiakas tai jolla on yritys, joka voisi ostaa sulta palveluita. LinkedIn on yksi hyvä paikka, missä verkostoituu ja tavoittaa nimenomaan yritystyyppejä. Eli siellä sä voit kertoa siitä sun tuotteesta ja palvelusta. Siellä on enemmän niin kuin yritysedustajia. Se on niin kuin Facebook, mutta niin kuin business Facebook, voisi sanoa. Se on yksi paikka, missä voi hyvin olla esillä, mistä voi lähteä tavoittelemaan niitä asiakkaita lisää myös. No nyt kun me tiedetään, että missä me mainostetaan ja miten me mainostetaan, niin nyt meidän pitäisi vielä tietää, että miten me erotutaan siitä massasta, koska nykyään joka tuutti on täynnä koko ajan mainoksia, niin jotenkinhan meidän pitäisi erottua, ettei me vaan olla yksi mainostaja muiden joukossa. No oleellista tässä kaikessa on se, että sun pitää etsiä sille sun toiminnalle joku asia tai kulma, millä sä erotut niistä kilpailijoista. Eli jotkut lähtee kilpailemaan hinnalla, mutta se ei välttämättä ole niin kuin pitkässä juoksussa kovin järkevää. Mutta koita keksiä joku semmoinen tekijä, mikä erottaa sut muista. On se sitten vaikka tapa, miten sä ilmaiset itseäsi siinä yrityksen niin kuin ulosannissa. Onko sulla jotenkin normaalista poikkeavat mainokset tai mitä tahansa. Mutta kuitenkin kaikessa pitää muistaa se brändi ja se, että se keskustelee sen sun muun yrityksen kanssa. Eli ne mainoksien ei tarvitse olla semmoisia tosi tylsiä, missä on se tuote ja speksit, vaan koita keksiä siihen joku hauska kulma, joku mitä ikinä, mikä sopii sun brändiin, mutta joku, millä sä erotut siitä muusta markkinasta. Ja tässä taas palataan siihen, että sun on hyvä tuntea myös kilpailijat ja miten he tekevät asiat. Ja koita etsiä se erottuvuustekijä sille sun omalle mainokselle. Silloin sä erotut siitä massasta. Ja yksi tämmöinen helppo vinkki, millä sä myös erotut massasta ja saat semmoista hyvää pöhinää ja semmoista niin sanottua sissimarkkinointia tai puskaradiomarkkinointia, että asiakkaat kertoo susta eteenpäin, minkä mä oon huomannut, että sulla pitää olla loistava asiakaspalvelu. Eli vastaa niihin sähköposteihin ja viesteihin heti kun mahdollista, älä jätä asiakasta roikkumaan, reagoi nopeasti ja toimi sen asiakkaan niin kuin eteen. Eli ihmiset on tänä päivänä tosi kärsimättömiä. Eli ja vaikka vanha sanonta menee niin, että asiakas on aina oikeassa, sen ei ihan pidä paikkaansa. Asiakas ei todellakaan aina oikeassa, mutta sitä ei toki kannata sille asiakkaalle suoraan aina sanoa. Eli vaikka sä tietäisit, että asiakas on joskus väärässä, niin anna hänen ymmärtää, että hän on oikeassa, ja älä lähde taistelemaan ja kiukuttelemaan asiakkaan kanssa jostain ihan mitättömästä asiasta ihan vaan sen periaatteen takia. Eli vaikka se aiheuttaa sulle vähän lisää työtä, niin palvele sitä asiakasta kuitenkin siitä huolimatta niin hyvin kuin pystyt. Eli se asiakas tulee kyllä varmasti takaisin, jos se saa hyvää palvelua. Jos se saa huonoa palvelua, niin se varmasti kertoo muillekin, että sieltä firmasta tuli tosi huonoa palvelua, että ei kannata mennä sinne, ja sitten menetät sen kyseisen asiakkaan, plus myös ehkä hänen tutut, joille hän on kertonut siitä, että
sulta sai tosi huonoa palvelua. Sitten jos sulla on tosi hyvä, korkealaatuinen palvelu, niin he kyllä varmasti, se jää heidän mieleen, ja he kertoo siitä, että hei, sieltä sai muuten tosi hyvää palvelua, että sieltä kannattaa ostaa tämä tuote tai palvelu. Eli hyvällä asiakaspalvelulla pääsee jo tosi pitkälle. Sillä sä tänä päivänä ei valitettavasti jopa erotut joukosta, jos sulla on hyvä asiakaspalvelu. Sen on henkilökohtaisesti huomannut. Ja yksi tämmöinen juttu, mikä kannattaa myös huomioida, että kun maailmahan muuttuu tänä päivänä tosi nopeasti ja 5 tai 10 vuodessa muuttuu tosi paljon. Ja me ei voida ihan tietää, että mihin tämä kehitys niin kuin menee. Mutta sen sijaan, että sä alkaisit miettiä ja ennakoimaan, että mitä tulevaisuudessa tulee tapahtumaan ja mitkä asiat tulee muuttumaan, niin mieti mieluummin, että mitkä asiat tässä sun alalla tai bisneksessä ei tule muuttumaan. Eli 10 vuoden päästä mä uskon, että ihmiset haluaa edelleen hyvää palvelua, laadukkaita tuotteita tai palveluita, nopeat toimitukset ja kilpailukykyiset hinnat. Eli jos sä teet jo nää hyvin, niin sä pärjäät myös 10 vuoden päästä. Et mieti, onko sun alalla semmoisia asioita, mitkä tuskin tulee muuttua seuraavan 10 vuoden ajalla tai aikana. Koska mä tiedän, että tässä omassa toiminnassani mun asiakkaat, kohderyhmä, ne todennäköisesti tulee halua hyvää palvelua, laadukkaita tuotteita, nopealla toimituksella ja sitten vielä kilpailukykyiseen hintaan. Nää kun teet oikein, niin saat jo tosi pitkällä. No lopuksi sitten tähän mainontaan vielä voisi tämmöisen legendaarisen esimerkin mainostamisesta sanoa, eli kaikki tietää autovalmistaja Lamborghinin, superautoja valmistava ja myyvä yritys, niin monesti tosiaan telkkarissa on totuttu näkemään automainoksia, jossa auto kiitää just siellä läpi kaupungin tai komeiden maisemia ja niin poispäin. Mutta toisin on Lamborghinilla. Heitä TV-mainoksia, koska heidän mukaansa heidän asiakkaansa ei istu TV:n ääressä. Mikä varmasti pitää ihan paikkaansa, koska Lamborghini on kuitenkin aika arvokas brändi ja tuote, niin ne ihmiset, joilla on varaa Lamborghiniin, ei välttämättä istu siellä telkkarin ääressä. Eli turha laittaa rahaa ja resursseja sinne, missä niitä sun potentiaalisia asiakkaita ei ole. Eli tämä on toki tosi ääriesimerkki, mutta saatte varmasti periaatteestakin. Eli tunne se sun asiakkaas. Muuten se sun mainostaminen menee hukkaan. Ja älä yritä miellyttää kaikki. Jos 70% pitää siitä sun tekemisestä ja 30% ei, niin älä ala miellyttää sitä 30%, jotta sä saisit heidät puolellesi. Koska silloin sä saatat menettää sen 70% niistä sun asiakkaista. Eli tee oman näköistä hommaa, älä tee kaikille, älä yritä miellyttää kaikkia, tunne asiakkaas, niin sit sä löydät ne sun asiakkaat myös, kun sä tiedät kelle ja missä sä markkinoit ja missä ne sun asiakkaat on. Näin. Näihin sanoihin, näihin tunnelmiin, markkinointi ja asiakkaiden löytäminen on paketissa. Ensi kerralla uudet kuviot. Kiitos. Mikroyrittäjän matkaopas. Reittiopas rohkeille yrittäjille.